Hei, mun nimi on Mari. Mä oon hyvinvointivalmentaja, henkinen valmentaja. Tänään ajattelin puhua asiasta, tunnistatko itsesi? Voi ei sun olisi tarvinnut ja mitäs tästä. Ja semmoista itseään semmoista vähättelevää käytöstä, vaatimattomuutta ja tämän tyyppistä ajattelua. Niin onko sulla tämmöistä? Että voi ei sun nyt olisi tarvinnut. Tai jos ystävä tai tuttu kehuu sun puseroa. Että hei, sulla on hieno pusero, en muista nähneeni sulla aikaisemmin tuota puseroa. Niin miten sä siihen sitten reagoit? Onko se sille, ei tää nyt on vaan tämmönen vanha, mä en ole vaan pitänyt tätä. Ja vähätteletkö sä sen puseron arvoa? Vai onko se silleen, että ai kiitos, tää on mun lempipusero. Että tunnistatko itsesi, mihin moodiin sä meet, kun joku ihminen kehuu sua, ja pystytkö sä ottaan sitä vastaan. Ja tää menee nyt sit siihen runsauden vastaanottamiseen, että pystytkö sä ottaa vastaan kaiken, mitä sulle tarjotaan, vai rajoittaako se jotenkin sitä sun vastaanottamista, että kokeeko ne ihmiset jotenkin silleen, että sulle ei voi antaa, että sulle pitää niinku tuputtaa. Niin tunnistatko sä itsesi tämmöisestä vähättelevästä ajattelumallista? Sitten tulee tämmöinen esimerkki tästä myöskin niin, tosi elämästä. Niin eräs nainen oli tulossa matkalta ison matkalaukkunsa kanssa ja hänellä sattui niin hyvä tuuri sitten, että asemalta hän sai sitten kyydin kotiin, niin naapuri lupasi sitten tuoda hänet kotiin autolla, niin hänen ei tarvinnut sitten sitä matkalaukkua sieltä raahata ja toi hänet kotiin sitten ja kurvasi sitten pihaan ja sitten nainen tuli, että ei sun olisi tarvinnut mua niin kuin kotiovelle asti, että kyllähän mä nyt olisin voinut tuosta postilaatikolta kävellä kotiin. No mies vitsikkäänä heitti sitten pakkia päälle, että no joo, että voimme sut sinne postilaatikollekin jättää. Ja sitten nainen, ei, että kyllä mä voin jäädä tässä ovellakin sitten. Ja oli sitten kuitenkin tyytyväinen siihen, että pääsisi sinne ovelle. Ja tässäkin taustalla sitten oli tämmöisiä vaatimattomuuteen liittyviä tietynlaisia uskomuksia, että ei voi ottaa apua vastaan ja tietyllä tavalla niin vaatimaton, että ei voi ottaa kyytiä sit vastaan kotiovelle saakka. Ja sitä kun hetken työstettiin, niin siinä sitten vähän naureskeltiin asialle, että no ensi kerralla sitten uskaltaa ottaa apua vastaan ja jopa sitten voi tulla laukunkantajakin sitten kantaa sen laukun sinne eteiseen saakka esimerkiksi. Eli tunnistatko sä itsessäsi jotain tällaisia tiettyjä vaatimattomuuden piirteitä, joita työstämällä sulla olisi mahdollisuus vastaanottaa paljon enemmän erilaisia lahjoja ja kaikkea apua, mitä ihmiset haluaa sulle antaa, vai ootko sä enemmän semmoinen, että hei, kyllä mä pärjään ja kyllä mä yksinkin pärjään, vai onko sulla mahdollista päästä irti tommosista uskomuksista, että sun olisi mahdollista ansaita enemmän ja ottaa apua vastaan. Ja sitten tämä liittyy myöskin siihen rahan vastaanottamiseen, rahaan liittyviin uskomuksiin. Tämä liittyy sitten myöskin. Ja tosiaan Theta Healing-menetelmän avulla tältä naiselta poistettiin noita uskomuksia, jotka oli sen taustalla, että hän ei voinut vastaanottaa sitä kyytiä sinne kotiovelle saakka. Ja tuohon alle laitan linkin, mistä pääset sitten lukemaan lisätietoa tästä Theta Healing-menetelmästä, miten se toimii ja voisiko siitä ehkä olla sullekin sitten apua näihin sun tämän tyyppisiin uskomuksiin ja ajatusten muokkaamiseen. Eli se, että meillä on joku tietynlainen ajatusohjelmointi,
niin me voidaan muokata niitä. Ei meidän tarvitse lopun ikää olla niitä vaatimattomia pikkuhiirulaisia, vaan niitä voidaan sieltä niin kuin ottaa pois. Ja ei se ole vaan tiettyjen ryhmien etuoikeus ottaa vastaan, vaan kaikilla meillä kuuluisi olla oikeus nauttia tästä elämästä ja tehdä sitä oikein mukavaa ja ottaa vastaan sen, mitä joku meille haluaa tarjota, niin mikä ettei. Ja tämä liittyy nyt myöskin tuohon rahan vastaanottamiseen, niin siellä saattaa näkyä sitten ihan siellä omassa taloudessakin sitten selkeää muutosta raha-asioissa. Eli klikkailepa tuosta alta ja lue lisää Theta Healing -menetelmästä.